Moikka ja tervetuloa uuden Karavan koeajojakson pariin. Tänään me koeajetaan ja esitellään Challengerin retkiauto V217 Road Edition ja Premium-malli. Katsotaan tähän heti alkuun tämän auton teknisiä tietoja. Challenger V217 on rakennettu Fiat Ducato Light-alustalle ja sen strategiset mitat on 6,36 pitkä, 2,05 leveä ja 2,61 korkea. Autossa on Fiatin 140 hevosvoimainen 2,3 litran dieselmoottori ja se on yhdistetty kuusloviseen manuaalivaihdelaatikkoon. Auton oma paino ajokunnossa on 3155 kiloa ja kokonaismassa on 3500 kiloa. Autossa on VPS eli Van Protection System -eristys. Tämä tarkoittaa, että auto on täysin eristetty polyesterikuitueristeellä, joka istuu valmistajan mukaan täydellisesti metallirakenteisiin. Tällä vältetään muun muassa rakenteiden mahdolliset kylmäsillat. Muutenkin auto on varusteltu pohjoisen oloihin ja talvikäyttöön. Varusteisiin nimittäin kuuluu muun muassa Truma Diesel -asunto-osan lämmitin, sähköinen lattian lämmitys, lämmitetty ja eristetty harmaavesisäiliö, jääkaapin talviritilät sekä kattava lisäeristyspaketti, joka peittää lähes koko ohjaamon sekä muut ikkunat. Näillä varusteilla koeajoauton hinta on 66 270 euroa. Siinä oli auton teknisiä tietoja. Katsotaan seuraavaksi tätä ohjaamoa. Kyseessä kun on premium-malli, niin se näkyy myös täällä ohjaamoissa niin koristeluna kuin varusteissakin. Tässä kuskin paikalla kun istuu, niin silmään pistää ensimmäisenä täällä mittariston ympärillä olevat kromiset koristelistat. Sitten tässä tuulettimien suuttimien ympärillä olevat tämmöiset hopeat koristeet. Mutta ehkä oleellisimpia asioita sitten vielä on kuitenkin ohjauspyörä, monitoimiohjauspyörä on nahkaa, miellyttävä käteen. Tässä on handsfreen sekä stereoiden ohjainnapit. Vaihdekepin nuppi on nahkaa, mikä on miellyttävä kädelle. Ja multimediasoitin, mikä sisältää peruutuskameran, navigoinnin ja luonnollisesti stereot. Seuraavaksi katsotaan tänne kuskin oveen, niin täällä on sähköisten peilien säädöt sekä semmoinen asia, mikä ei ole ihan vakiona joka autossa, niin myös sähköisesti peilit saadaan taittumaan sisään täältä nappia painamalla. Sitten on sähköiset ikkunat ja myös tuon liukuoven keskuslukituksen nappi. Muita varusteita, niin tässä on koko ohjaamon ikkunat, täällä on kasettiverhot ja mun mielestä ihan luksusta. Tämä etuverho on tällainen alhaalta ylös nostettava ja tämän saa niin kuin päivisin sitten nostettua halutulle korkeudelle näkösuojaksi. Tällainen mun mielestä pitäisi olla jokaisessa matkailuautossa. Sitten ohjaamon yläpuolella valtavasti valoa tuo sekä ohjaamon että koko dinetteen tässä, niin koko auton levyinen panoraama-ikkuna. Ja luonnollisesti siinäkin on sitten vielä pimennysverho. Ja tässä on sitten vielä jonkun verran lokerikkoja niin pienille tavaroille. Seuraavaksi lähdetään kiertämään tämä auto ympäri ja sitten ei muuta kuin hypätään puikkoon ja lähdetään ajamaan autoa. Sisäänkäyntiin ja ulosmenoon niin auttaa tämä sähköinen rappune, jonka kytkin on tässä oven pielessä. Tässä on fiksun oloinen lista, nimittäin tuon dineten pöydän saa nostettua tähän ulos ja laitettua tähän listaan kiinni, niin ei tarvitse kuljetella erikseen mitään terassipöytiä, vaan tuo dineten pöytä toimii terassipöytänä. No joo, oven yläpuolella niin tuossa on leveä LED-valolista, joka valaisee kyllä hyvin tämän edustan ja itse asiassa siinä yläpuolella on sitten koko auton pituinen markiisi, tulen markiisi, joka kans kuuluu tämän auton vakiovarusteisiin. Laitetaan ovi kiinni. Liuku ovessa, niin kuin muuallakin on, upotetut nämä sivulasit. Se on tosi hyvä, nimittäin minimoi kaikkia ylimääräisiä suhinoita ajon aikana.
Jääkaapissa, niin kuin aikaisemmin oli puhetta, niin on myös sitten talviritilat mukana. Ja tässä suoraan alapuolella täällä alhaalla, niin täällä meillä on lämmitetyn ja eristetyn harmavesitankin tyhjennysventtiilit ja hanat. Auto on varustettu 16-tuumaisilla mattamustilla alumiinivanteilla ja 225-756-16 miseliinin M plus S kumeilla. Sitten raikasvesitankki on sijoitettu tänne pitkittäin tähän taka-akselin yläpuolelle ja sen täyttöpiste on tässä. Ja raikasvesisäiliön tilavuushan oli 100 litraa. Nyt tuonne takaosaan päin. Molemmissa takaovissa on tummennetut avattavat takalasit. Ja tuonne ylös kun katsotaan, niin siellä on tuossa lisäjarruvalossa on se peruutuskamera. Avataan nämä takaovet ja katsotaan, mitä täällä takana on. No sieltä paljastuu tosiaan erillisvuoden malli. Ja kun nämä sängyt nostaa ylös vaikka matkan ajaksi, niin tähän keskellehän saa todellakin korkeata tavaraa, vaikka polkupyörät tai mitkä vaan lastattua. Tämä on muutenkin todella muuntautuva tämä takaosa. Tällain perusasetuksilla, niin tässä on niin kuin hyvin tavaratilaa täällä apukuskin puolella, niin täällä on tällaiset kolme itse asiassa irrotettavaa laatikkoa. Tämän päätylaatikon pääsee sisälle tästä ja lisäksi tästä sivusta. Tässä on tämmöinen välilattia, jonka alapuolella on aika iso tavaratila. Tämä on koko tämän välilattian syvyyden kokoinen ja tämän levyinen tämä lisätila täällä alapuolella. Kuskin sängyn alla on sitten sijoitettu kaasupullot. Täällä on kahdelle kaasupullolle paikat. Vaikka auto on diesel-lämmitteinen, niin silti kaasuakin saa riittävästi matkaan mukaan tarvittaessa. Mutta aletaan katsoa, minkä näköinen tämä on, kun me puretaan tästä nämä kolme laatikkoa ja tämä välilevyn veke, niin silloin tähän tulee taas vähän toisenlainen takaosa. Nyt kun päällilaatikko on otettu pois, niin tästä vaan vetästään tämä välilattialevy irti ja näin ollen me saadaan tähän saadaan laitettua tukitanko, laskettua sängyt siihen alas, niin meillä onkin korkeampi tavaratila. Sitten saatiin tuo välilattia pois ja sama homma seuraavalle. Nyt on tyhjennetty, otettu irti nämä kaksi sivulokeroa ja laatikkoa ja sitten tämä välilattia tästä. Hain samalla nämä sängyn tukiraudat. Eli tuostahan vielä lähtisi toi rappuaskelma pois ja sitten toi kolmas lokerikko, mutta jätetään ne nyt paikalle, ettei nyt pureta ihan koko autoa. Laitetaan nämä raudat paikalleen tänne. No nyt tähän väliin on sitten laitettavissa vielä semmoset palat, jonka päälle tulee nämä välipatjat sitten ja silloinhan tämä on niinku täysleveä tämä sänky ja pitkä. Ja sitten täällä on aika hyvän kokoinen tavaratila vielä alla. Että aika muuntautumiskykyinen tämä. Ja tämän tyyppistä ratkaisuja niin mun mielestä on aika tervetulleita näihin. Ihan kaikkiin matkailuautoihin voisi tulla tämmöistä vähän moduulisysteemiä, koska tilanteiden mukaan voi tarvita erilaisia ratkaisuja. Joo, hei, nyt mennään kuskin puolelle. Sellainen asia, mikä nyt on jäänyt vielä huomioitta, niin tämä premium-malli ja tämä meidän koeajoauto, niin tämä on, tässä on metallihohto väri, mikä on antrasiitiharmaa ja sitten on vielä grafiitiharmaata teippauksia täällä, niin tämähän on niin kuin hyvin niin sanotusti perusautosta hyvinkin erottuva. Sen lisäksi täällä ylhäällä on sitten nämä Challenger-teippaukset. Niin kuin tuolla toisella puolella oli liukuoven ikkuna, niin tällä puolella sitten
kaikki sivuikkunat, nämä on upotettuja laseja. Tässä on iso avattava takalasi sängyn yläpuolella. Seuraavaksi onkin vessan maitolasi ja sen alapuolella tietenkin kempsan tyhjennysluukku. Truman dieselin pakoputket ja Dineten iso avattava ikkuna. Auton sähkön sisäänotto löytyy tästä. Sitten perinteisessä paikassa polttonestetankin ja AdBluen täyttöpiste tässä kuskin oven takana. Ennen kuin lähdetään ajamaan, niin kurkataan nopsaa tuo keula. Keulasta tämän erottaa premium-malliksi muustakin kuin tästä premium-merkistä. Alhaalta löytyy sumuvalot, jotka on vakiovarusteena tässä autossa. Toi aikaisemmin käyty panoraama-ikkuna on tuolla ylhäällä. Sekä lisäksi tietenkin tämmöinen tupla teippaus tässä, graffitiharmaa keula ja auton väriin maalattu puskuri, etupuskuri, niin näistä erottaa, että vähän paremmasta mallista on kyse. Mun nyt auto on käyty ympäri ämpäri läpi ulkoa päin, niin hypätään puikkoihin ja lähdetään kokeilemaan, minkälainen tämä auto on ajaa. Nyt on jonkun aikaa ajettu autolla ja aurinkokin alkaa laskea ja pimeys tulee, mutta kyllä täytyy todeta, että tämmönen pakettiauto on rakennettu retkiauto, niin kyllähän tää on näppärä ja ketterä ajettava. 140 hevosvoimainen moottori niin riittää vallan mainiosti. Puhtia on kyllä kuljettaa tätä autoa ja sitten kun tässä on tämä kuusivaihteinen manuaalilaatikko, niin sitten se on vaan kuskista kiinni, että oikeisiin kierroksille valitsee oikean vaihteen, niin kyllä täältä vääntöä löytyy tästä moottorista ja tulkua riittää. Joo, talviset olosuhteet. Lähdetään nyt seuraavaksi tuonne moottoritielle kokeilemaan vähän, että miten tämä moottoritie maistuu tälle autolle ja minkälaista mahdolliset rengasmelut, suhinamelut siellä on, että katsotaan seuraavaksi sitä. Pimeähän tässä ehti tulla ennen kuin tänne moottoritille päästiin. Lähdetään kiihdyttelee. Noin 100 kilometriä tunnissa ja kierrokset on noin 2000. Ja ihan reippaasti auto kiihtyi kyllä tänne moottoritien nopeuteen. Äänet tälleen maantieajossa on ihan maltilliset. Nyt alkaa olla koeajo loppusuoralla ja ajetaan tää seuraavaksi tonne halliin ja sen jälkeen aletaan tutustua minkälainen tää auton sisätilojen ratkaisut on. Nyt on koeajo suoritettu ja aletaan katselemaan tätä autoa sisältä uudestaan. Dinette osa, niin kapteenin penkit kääntyvät, niin kuin tuossa alussa jo huomattiin.
Tämä pöytä on mielenkiintoinen, kolmiosainen pöytä. Sen lisäksi, että tämän sai tuonne ulos sitten, niin tämä sitten on tässäkin mielenkiintoinen siinä mielessä, että kun tässä sohvalla nyt istuu ja jos haluaa liikkua sillä lailla, että on kunnolla tilaa liikkua, niin tämä on näppärä, kun tämä on taitettava tämä, niin tässä on sitten tilaa nousta ja ihan rauhassa. Sitten kun syödään, niin ei muuta kuin pöytä alas ja on tilaa hyvin. Ja sitten toi kolmasosa, mikä taittuu tuolta pöydän alta, niin sitten vielä apukuskillakin on siellä paikka syödä. Ja tämä sohva itsessään, niin tämä on ihan täys leveä sohva, että tässä mahtuu kaksi istua vierekkäin ihan kunnolla. Ja tämä reisituki täällä vielä, niin on ihan loppuun asti ainakin mun pituisella kaverilla. Ikkunan ympärystä, niin tämä on tämmöinen nahkaverhoilu tässä. Näyttää laadukkaalta ja varmaan onkin. Ja sitten täällä yläpuolella on sitten kaapit. Täällä on valokatkaisijaa ja 230 sekä 12 voltin pistokkeet. Siellä on telkkariantenni valmius. Ja täällä seinässä oli muuten USB-laturi. Sitten yläpuolella tässä kattoa, niin sen lisäksi, että oli toi leveä panoraama-ikkuna, niin on tosiaan iso vielä kattoluukkukin, että valo ei ainakaan puutu tästä, että tosi hyvin tänne tulee valo. Nyt voitaisiin kiepahdattaa sen verran ympäri, että katsoa tässä oven yläpuolella olevat hallintapaneelit ja muutenkin tämä keittiö seuraavaksi. Joo, tuosta vasemmalta kun aloitetaan ylänurkassa, niin tässä on aurinkopaneelin latauksen ohjain, eli tässä on aurinkopaneelikin vakiovarusteena tässä autossa, eli koko aika tässä vaan saa sanoa, että se ja tämä ja toi varuste on vakiona. Tämä on todella kattavasti varusteltu auto. No tässä yläpuolella on sitten 12 voltin ohjauspaneeli, siellä on ulkovalon näppäintä, sisävalon näppäimet, vesipumppua, sisätilan lämpömittaria, raikasveden ja harmaan veden säiliötasomittarit. Sitten on asunto-osan akku ja auton moottoriakku. Ja sitten täällä on merkki, että nyt tämä on verkkovirrasta auto ja sitten tässä päävirta katkaisija. Ja sitten vieressä on tämä Truman diesel-lämmitin ja täällä on sitten lämmitin, vedenlämmitin, sitten energialähde, ottaako dieseliä, ottaako sähköä vai niiden molempia sekoitus ja sitten oli tuulettimen voimakkuuden säätö ja sitten täällä on ajastimia ja muita. Siinä lyhykäisyydessään nämä ohjaimet. Mutta aletaan katsoa nyt tätä keittiöä sitten, mikä jatkuu heti tässä vieressä. Tässä on ylhäällä iso korkea kaappi. Tänne mahtuu kyllä korkeata tavaraa hyvinkin. Ja LED-valastus täällä ympäriinsä, joiden katkaisija on muuten tässä sitten kaapin alapuolella. Ja siinä on samalla vieressä niin 230 pistorasia. Tässä on pyyhkeille tämmöiset lenkit. Tämä tiski, työtaso, tämä on todella laadukkaan olosta ja oikein niin kuin hyvän tuntuista materiaalia, tämmöistä kuitumateriaalia ja tämä kansi on jämäkän tuntunut ja sitten tässä on pieni tällainen leikkuulauta. Lavuaari itsessään, niin tämä on kokonaan tämä tiski ja lavuaari yhtä puuta, vai pitäisikö sanoa yhtä mineraalia. Ei ole saumoja, on tosi hyvä, helppo puhdistaa. Ja sitten täällä on taitettava hana, krominen hana. Laitetaan taas kannet paikoilleen ja sitten katsotaan lasikannen alle. Täällä on kaksi kappaletta kaasuliesiä. Joo. No niiden alapuolella tässä on kolme leveätä vetolaatikkoa. Oho. No tämä vetolaatikko, ylimmäinen vetolaatikko ainakin, niin tämä saisi kyllä tulla mun mielestä nyt ulommaksi. Eli tässä voisi olla vähän pidemmät kiskot, koska helpottaisi totta kai tavaran ottamista, mutta kyllähän täältä nyt veitset ja haarukat saa pois.
ei siinä mitään. Pehmeästi toimii soft close. Ei ole kahvoja, mutta tämä on sen verran pehmeä tämä, että näillä nupeillakin niin kyllä pärjää. Okei, täältä nämä alemmat laatikot tuleekin sitten vähän pidemmälle, eli täältä saa ihan hyvin, täältä olisi lautasta tai mitä sinne kukin ikinä laittaakaan. Ja, joo, eli täällä on hyvin tilaa kattiloille, pannuille ja lautasille ja mille nyt vaan. No mennään tähän päätyyn sitten, niin tässä päädyssä, niin täältä nousee lisää työtasoa. Ja täältä saa käännettyä tämmöisen kolmion, niin tää on ihan tukeva. Sen alapuolella pieni lokerikko ja tuolla sitten vielä pieni kenkä, laatikko. Jatketaan peremmälle ja tässä mua vastapäätä on Dometicin 80-litrainen jääkaappi, jossa on pieni pakastelokero. Ja tää on laadukas kaappi, siellä on metallihyllyt ja tää on kolmella eri energiamuodolla toimiva, eli voi laittaa akuille, voi laittaa kaasulle sekä verkkovirralla toimiva. Ja tämän alapuolella on sitten, täällä on isohko vaatekaappi, jossa on ulosvedettävä hengaritelin. Mutta tällainen oli tämä keittiöosasto, niin eiks mennä katsoa seuraavaksi vessasuihkuyhdistelmää. Ja käynnissähän on perinteinen vessan tilavuustesti, eli pöntöllä istutaan. Kun tämmöisiin pieniin tiloihin näitä ratkaisuja tehdään, niin selvä on, että kompromisseja joudutaan tekemään. Ja niin tässäkin siinä suhteessa, että tämä lavuaari on nyt tässä sitten pöntön vieressä. Ja tässä mahtuu ihan hyvin istumaan ja jalkotilaa ja päätilaa on paljon, mutta käsi saa sitten levätä tässä lavuaarin päällä, kun asioita hoitaa. Itse asiassa tähän on kiva kyynärtuki. Joo. No mitäs muuta täällä on sitten täällä vessassa? Tässä on hammasmukitelinettä, ikkuna, mistä puhuttiin aikaisemmin. Ikkunan yläpuolella on ihan iso kaappi, jonne saa saniteettituotteita ja se on lasi peili siinä. Ja täällä on 230 pistorasiaa ja valokatkaisijat. Katsotaan, se noustaan ylös. Pannaan kansi kiinni. Täällä lavuaarin alla, täällä on vessapaperiteline, tää pieni hylly tarvikkeille. Tää itse lavuaari on, tää on samaa materiaalia kuin toi keittiön taso ja tosi laadukkaan ja hyvän oloinen. Ja siinä sitten oma pieni, ihan tyylikäs hanakin. Tää suihku muodostuu sillä tavalla, että tässä on suihkuseinä, joka vedetään täältä välistä. Ja se tulee tähän, taitellaan tähän suihkun ja vessan väliin. Olettaa sopii, että muu materiaali on sitten vedenpitävää tämä toinen seinä, koska täällä ei ole mitään suihkuverhojuttuja, vaan tässä sitten suihkutellaan. Täällä on erillinen hana suihkulle siinä mielessä ihan, että on suunniteltu, että tässä voi kyllä suihkuttaa. Täällä on tiivisteet oven välissä ja kaikki näin, että joo. Ja sehän menikin sitten tällä viisiin tää ovi tonne. Näin. Ja katos, tässä on vielä sitten ilmanvaihtoventtiili ja täällä on pyyhettelinettä ja peiliä lisäksi. Sellainen on vessasuihku. Mennään makkariosaston puolelle seuraavaksi. Kuten tuossa aikaisemmin noiden takaovien kautta, kun kurkattiin tänne takaosaan, niin todettiin, että tämä V217 malli oli erillissänkymalli ja tämän apukuskin sängyn alla olevat lokerikothan me jo katsottiin, mitä ne on. Mutta tässä kuskin puolella kaasupullojen lisäksi, niin täällä on vielä tämän luukun alla isot tavaratilat. Tänne mahtuu vielä paljon, paljon tavaraa. Sen lisäksi tässä rappusessa on luukku ja siellä on vielä mahtuu tuommoista matalaa tavaraa ja siellä näkyykin noi
lenkit, että noi voi kiertää auki ja sen koko rapun saa siitä sitten irti tarvittaessa. No lasketaan tää kuskinpuoleinen sänky alas. Laitetaan nämä lenkit tonne piiloon. Ja sitten nämä ylälenkitkin saa, täällä on tämmöiset tarrasysteemit, niin kangastarrat, niin ne saa tonne, ne ei roiku sitten epämääräisesti siellä. Ja täytyy sanoa, että tässä on aika hauska, kun tämä sänky, niin näähän on matalalla tässä. Tähän on niinku, ei tässä tarvii mitenkään kiivetä, vaan suoraan istuu niinku kotona menisi sänkyyn. Eli se on aika lailla poikkeavaakin yleensä, niin kuin ainakin retkiautoissa, mitä olen itse nähnyt, niin tässä on matalalla nämä sängyt. Ja sitten on korkea päätila täällä vielä. Molemmilla puolilla täällä on tämmöiset kosketuksella toimivat lukuvalot ja niissä on sitten USB-lataustöpselit. Ja sängyn yläpuolella molemmilla puolilla niin on ihan reilun kokoiset kaapit täällä. Sinne mahtuu kyllä hyvin tavaraa. Ja täällä päädyssä sitten vielä tämmönen pienempi kattoluukku tämmöisellä veivillä. Tässä on kiinteä hyttysverkko ja sitten täältä tulee pimennysverho siihen. Takana, niin kuin puhetta oli, niin on nämä avattavat ikkunat. Ja siellä on hyttysverhot ja pimennysverhot. Sen lisäksi tässä on vielä erikseen tämmöinen koko päädyn peittävä verho. Joo, tämmöinen oli Challenger V217 Road Edition Premiumi. Ihan kivan näköinen uutuus mun mielestä. Ei muuta kuin tervetuloa seuraavaan Karavan koeajovideon pariin. Moikka!